Terve ja tervetuloa taas seuraamaan tämmöistä suunnistusvideoa. Nyt onkin vähän spesiaalimpi jakso, kun eilen toi vanhempi herra Kaario ansaitsi itselleen tämmöisen palkinnon, että saa kuvata tämän suorituksensa, niin antaa mennä vaan. Joo, se tässä on tosiaan rangaistus, kun meni antaa huonoja ohjeita edessä kisassa. Mutta tosiaan tässä oli kyseessä miesten pääsarja ja tämmöinen 50 karpaasi lähti sitten kokeilemaan miesten kanssa. Ykkönen oli silleen aika helppo, että tietenkin olin katsellut lähössä, että kaikki kääntyi koolta vasemmalle ja en sitten muita reitin valintoja miettinytkään kuin ton, mikä tuolta vasemmalta löytyi. Sen verran oli viikon treenit mennyt jo selkäytimeen, että en mä noita valleja ja muita silleen kauheasti miettinyt, kun ajattelin, että vaan linjassa tonne ylös saakka. Niin oikeastaan tähän risteykseen saakka oli sitten, kun tuon ekan risteyksen oli löytänyt tuolla alhaalla, niin tänne asti meni ihan silleen niin kuin keskittyen portaisiin ja rastikin oli aika helppo, kun tuossa oli vaan suoraa tietä. Se oli vähän piilossa tuolla kyllä kulman takana. No joo, mä nyt luotin, että mä en juokse ohi. Tossahan se sitten näkyi. Tässä oli nyt poikkeuksellista, jos vertaa niin kuin edellisiin päiviin, että tuossa kohtaa jo ties mitä tekee. Otin sitten korostuneen helpon valinnan tuolta oikealta, kun vähän on mennyt huonosti nämä jutut tähän mennessä vaikotelle. Ja tässä oli vahingosta viisatuneen toi vallin kohta tuossa on ainakin meikäläisen sellainen kriittinen, että tosi helposti täällä menee sitten niin kuin väärään tasoon. Tuossa nyt ei olisi iso virhe tullut, vaikka olisi tuolla alempanakin mennyt, jos olisi vaan tajunnut sen sitten siellä matkan varrella, mutta tämä näytti tosiaan aika helpolta, että kun vaan löytää ton katoksen, mutta sekin näytti kartalta aika leveältä. Että oikeastaan niin kuin siinä sitten vaan pelon sekaisin tunteen katteli seuraavaa väliä, mikä siellä oli. Mutta tässä oli kyllä niin ohjaava tämmöinen ränni, että sitä pystyi vähän kattelemaan jopa poikkeuksellisesti aika ajoissa. Tuossa piti jo vähän ruveta katselemaan, että miten sinne ylös pääsee, mutta siinä oli tosiaan aika paljon liikennettä ja taisi olla Ruotsi valmentajatkin siellä ottamassa videoa tai jotain tuossa rastin yläpuolella, jos mä oikein muista. Mutta tuossa nyt näytti siltä, että aika selkeä se tämäkin väli on, kun vaan kaikki risteykset muistaa. Muistaakseni tässä kohtaa mä olin kuitenkin vielä vähän silleen, että meneekö suoraan vai käännynkö vasemmalle. Päätin sitten kuitenkin mennä tuolta suoraan tai siis oikeimman kautta. Ja ei tässä oikeastaan ollut mitään ongelmaa, niin kuin tällä kaverilla näytti oleva. Tässä kohtaa tuntui siltä, että tämähän menee loppuun saakka ihan hyvin. Oikeastaan oli aika hyvin hanskassa. Mikäs tämä pysähys sitten oli? Olikohan se... Liittyiköhän tuohon katokseen? En mä muista mihin se liittyy. Mä rupesin zoomaan tähän katokseen nimenomaan, että kun se näytti siltä, että onko tuolla mitään katosta. Ja yleensähän ne niin kuin näkyy silleen. Tuo näytti, että siinä on vaan seinää, mutta sitten kun otti muutama askeleen, niin näki, että se on siinä. Moni teki tuossa isoa virhettä. Joo, no hyvä tietää. No, tässä nyt ajattelin vaan, että tuosta portista pihalle ja sitten kanssa näytti niin kuin tämmöiseen italialaiseen niin kuin mun silmään niin kuin helpolta tämä väli. Johtuu varmaan siitä, että jos on vähän leveämpiä ja kapeampia teitä, niin niistä saa silleen varmuutta siihen, että oikeassa paikassa. Että tuommoiset pienet levennykset, niin kyllä ne aika hyvin kartoitettu oli. Tuossa vielä vilkasin vasemmalle, että onko se varmasti se umpikuja. Tässä oli muistaakseni vähän silleen, että mikäköhän se nyt on, mistä pitää kääntyä, mutta se on se yleensä, mistä pääsee menemään, ettei ole umpiseinä. Sitten rupesi vähän olemaan, niin kuin näkyy tästä itse asiassa, että pikkasen alkoi olla jo semmoinen olo, että mitäs tässä nyt pitäisi tehdä. Mutta aika pian mä nyt pääsin kartalle ja ajattelin, että mennään tätä mahdollisimman niin kuin ikään kuin tasoa tässä näin. Ja tässä meinasi tulla jonkunlainen semmoinen, ei nyt virhe, mutta tuossa kohtaa kun on tuo aita, niin siinä piti oikeastaan vähän miettiä, että oliko se nyt se eka vai toka, kun eilen tein semmoisen virheen, että laskin ne väärin ja meni sitten yhdellä rastilla pieleen sen takia. Mutta tämä oli sitten helppo tuon jälkeen, kun ties missä on, niin ekasta vasemmalle ja sitten oli jo silleen mielessä, että pitää niinku 2 kertaa laskea alas. Vähän ehkä oli niin kuin näkyi, niin varmaan päälle kuitenkin, että pysähdyin siinä, etten tee mitään hölmöä viime hetken virhettä.
Mietitkö tuossa katosta yhtään, että sinne pitää mennä? Joo, olikin aika pimeätä siinä. No, tossa tuli Ylikylän poika. Ylikylä veti kovaa, en päässyt yhtään peisiin niin kuin edellisenä. Ja itse asiassa vähän hämäs, kun se meni niin kovaa tonne, että mitäs mun pitäisi tehdä. Tässä oli ensimmäinen semmoinen, että piti oikein niin kuin ruveta miettimään, että oho. Mutta oli vähän hölmö. Totta kai mun pitäisi mennä sinne, mihin se Petjakin menee. Tai no, ei se nyt aina ihan takuu ole, mutta tässä nyt niin kuin näkyy, niin en ollut ihan sillä tavalla niin kuin pitäisi. Et mitä mä nyt loppujen lopuksi tein, niin seisoskelin vähän turhaan ja oli vähän semmoinen, ei nyt ihan paras veto. Mutta tässä kohtaa oli silleen taas jo niin kuin tiedossa, missä on. Täytyy myöntää, että en mä niin kuin ihan hirveästi katsellut mitään vaihtoehtoisia reittejä, kun tosiaan semmoinen fiilis, että ei oikein kunnolla pääse muuten kuin kiertämällä niin kuin kohtuu paljon vasemmalta tai oikealta. Ja sitten mä otin ton oikein sen takia, kun... Ja vähän vielä ekstra oikeeta. Niin, en tiedä, että miksi mä otin niin kaukaa ja noin, mutta... Tää nyt on ehkä se on ensimmäinen väli, missä mulla ei ollut ihan täysin hallinnassa tää homma. Olisi voinut olla vähän rauhallisempi. Ehkä se meni tuosta Ylikylästä vähän ajatus sekaisin. Vaikka se nyt on aika... ei pitäisi mennä. Tietää, että kaveri on samalla radalla, niin pääsi kuitenkin yllättämään. Pääsi yllättää, että sai kiinni. Niin. Tuossa piti niin kuin näkyä, niin tuossakin mä vähän varmistelin. Kattelin eri suuntiin. Mutta sittenhän tää loppu oli helppo. Mutta on tässä yllättäen paljon kaikkea tavaraa, että kun tähän mennessä katsellut tätä karttaa kotisohvalta muutaman vuoden, niin aika ajoin, että pääsipä tänne joskus, niin sehän näyttää aika selkeältä silleen kotisohvalta, mutta tässä on aika pieni toi karttapalanen, että sitä ei tosiaan pysty tuossa zoomailemaan juostessa, niin 4 tonnin mittakaavalla oltiin. Ja toikin saattoi muuten vähän hämätä, että mitä toi ihme pysähti. Se tuli muuten Österbökin vastaan vauhdikkaasti. Kovassa seurassa. Joo. Sitten mä pikkasen otin ehkä Östenistä jonkunlaista hajulla niin kuin perässä. Että tästä se on varmaan mennyt. Näin sitä sille aina vilaukselta siellä täällä. Auttoi pikkasen. Ehkä vauhtia tuli pikkasen lisää. Mutta tää nyt oli muutenkin aika selkeä väli. Vähän makuasia, mistä kohtaa niin kuin kääntyy oikealle ja taas vasemmalle. Mutta... Mä veikkaan, että oli kyllä paras. No ei tarvinnut kääntyä niin monta kertaa. Mä itse menin tuolta vähän ylempänä pitempään, niin tuli siitä pidempi matkakin. Joo. Nyt en muista. Mulla on sellainen mielikuva, että mä tässä kuitenkin oli aika hyvä hallinnassa, mutta olisinko mä jotenkin pysähtynyt turhaan kuitenkin jossain vaiheessa. Ehkä en. Tässä joo, muistin oikein. Turhaa varmistelua oli aika selkeä paikka. Mutta toisaalta en mä tiedä, onko täällä koskaan turhaa varmistelua. Että melkein se on pysähyttävä sit, kun rupeaa tuntua siltä. Tää nyt on vähän semmonen, että jos sä oot väärällä tasolla, niin sit sä et välttämättä tiedä yhtään mitään, missä sä oot. Vaikka oot muutaman metrin päässä noin niin kuin ylhäältä päin katsottuna. Joo, tulikohan seuraavaksi se, missä oli kartassa niitä suljettuja Joo. väliköitä. Et sitä ei varmaan nyt näy tässä. Mutta kunhan tuo nyt pyöräyttää tämän kartan, niin tuossa oli vähän pidempi väli. Missä ei sinänsä mun mielestä ollut mitään kovin ihmeellistä. Lähinnä vaan tarkkana, että missä tiputtelee aina alaspäin. Ja ehkä oli vähän hölmö ton reitin valinnan kanssa. Olisi pitänyt ottaa noi portaat. Niin, ja sitten Mäkään en itse tajunnut niitä. toisetkin portaat siitä varmaan saman tien. Ehkä. No ei välttämättä, mutta kuitenkin mä nyt menin tämän mutkittelevan version. Sitä oli sinänsä kyllä hyvä, että tässä maastossa on kiva, jos tommoset aidat ja muut selkiyttää tilanne. Tuossa mä pysähdyin sen takia, että mä nyt varmasti katoin, että me oikeisiin väliköihin näissä, kun nämä on nämä kriittiset paikat, mutta eihän tässäkään mitään jäynää sitten loppujen lopuksi ollut. Mutta aika moni täällä seisoskelee. Tässä vaiheessa mulla oli sellainen fiilis, että mä osaan tämän, kun kaikki muut seisoskelee.
Mut. No, tässä kun miettii, niin on olisi voinut ehkä vetää tuosta vasemmallekin, mutta tämä oli ihan hyvä mun mielestä. Ja siinä se Öysten tulee taas. Se oli jo vähän päässyt karkuun. Joo, tuossa niin kuin näkyy, niin aika tarkkaan mä kattelin, että menee oikeaan välikköön tuossa. Sitten kun sen löytää, niin rastihan tulee helposti. Ei ollut muuten tässä mitään muutoksia, se oli tuolla vasta myöhemmin. No niin, olikin joo. Sitten tuli vähän semmoinen, että mietin, että mitenköhän tämä nyt menee, mutta myönnän, että kun Norjan veteraani oli lähtenyt tänne takaisinpäin, niin mennään. Ehkä sieltä löytyy hyvä reitti. Sen verran noista kavereista aina hyötyy. En tiedä sitten, ehkä se oli ihan hyvä. Pääseekö tämä jostain paremmin? Tuolta oikealta oli ehkä pikkasen parempi, mutta mäkin menin täältä. Nämä on niin kaukaa, että täytyy kiertää molemmat. Että se on joskus vähän vaikea niin tehdä niitä vertailujakin, että tämä on vähän eri kuin jossain Ainolan rannassa tai Kortepohjassa. Mut muistaakseni mä tän menin ihan hyvin. Tässä oli, mietin tossa, että menikö tonne vanhoja tuttuja reittejä, mutta olihan tää lyhyempi täältä välistä. Selkeä, pysyy vaan oikealla seinällä. Niin. Katokseen asti. Mutta on nuo portaat ja väliköt kaikki vähän erinäköisiä, että kyllä niitä niin sille aina joskus joutuu ihmettelemään. No, tässä mä jo vähän rupesin niin kuin jarruttelemaan, että mitä mä teen tuolle seuraavalle välille. Ja niin kuin näkyy, niin oikein pysähtelin miettimään, että mikä tää on. Ja en kyllä nyt sitten tälleen nyt kun katon, niin oikein tiedä, että oliko toi järkevä veto. Parhaalle reitille sä lähit. No niin. Kai se sitten oli. Ei tuossa mitään parempaakaan ollut. Joo. Tonne se oli pakko lähteä. Joku varmaan miettii, että miksi tämä kartta tälleen hassusti päin, niin se ehkä selviää kohta. Joo, tästä täytyy myöntää, että mä olin aika hukassa nyt sitten loppujen sen takia, kun no tässä kohtaa mä tein sitten sen lopullisen virheen, eli mulla niinku ajatus katkesi, kun mä yritin vaan katsoa, että missä tasoissa ja muutama on, niin mä yhtäkkiä sitten jotenkin kekkasin, että mä oon menossa 12. Tässä ei voi muuta kuin valitella, mutta niin sinne sitten kävi, että se oli tuossa portaissa, edellisissä portaissa, nyt näin jälkikäteen huomasin, että siinä mulla se ajatus katkesi. Ei voi mitään, mutta hylsyhän sieltä sitten tuli loppujen lopuksi. Ja tämä on just tässä Rotondellassa se ongelma, että siellä kotisohvalla, että nämä tuntuu, että eihän täällä, miksi täällä tehdään virheitä, mutta kun tulee noita alas, noita niin kuin tosi paljon noita samannäköisiä tasoja, niin mä keskityn tuossa periaatteessa siihen, että mä tiedän, missä mä oon. Sitten mulla muutamaksi sekunniksi niin kuin ajatus katkesi ja mä heti, että okei, mä oon menossa 12. Ja olin tässä tuossa kohtaa ihan onnellinen. Mä katsoin vielä tuossa noin, että no siellähän se kartta tai rasti näkyy tuolla alhaalla ja homma hanskassa jee, ollaan jo aika pitkällä. Ja jos olisi tuossa tajunnut, että yksi rasti jää välistä, niin tuossa olisi ollut niin kuin tosi helppo käydä hakemassa toi rasti numero 11, että siinä ei olisi tullut edes mitään ihan hirveän isoa pummia, mutta ei voi mitään. Pienestä se on kiinni tämmöisissä maastoissa ja tämä on niin kuin vähän silleen hankala, että eihän tuolla mikään silleen välttämättä paljasta, että jos sulla ajatus katkee, niin sä esimerkiksi Suomessa se yleensä helpommin huomaa, että jos rasti jää välistä. Tuli paha oppia. Tässä oli nyt semmoinen suljettu kohta, mitä ei tällä kartalla näy. Missä se nyt olikaan sitten? Se on tuossa välin puolivälin jälkeen. Joo. Että käytännössä tässä oli vain yksi reitinvalintavaihtoehto nyt sen takia, että tästä oli No mentävä. niin joo, se oli tuossa just tuo välikkö, mikä näyttäisi muuten aika hyvältä mennä siitä. Niin se oli suljettu. Siinä oli varmaan joku talo rakennettu siihen väliin. Joo. Mut tässä mulla oli hyvät fiilikset, että selvitinpäs hyvä alue ja en tiennyt vielä, että on hylätty. Jäi ne VR-pisteet sitten saamatta, minkä takia tällä viikolla on ollut metsästämässä niitä.
Täytyy varmaan mennä jonnekin muualle. Mitäkään me tässä on? Tämä oli hämäävä kohta. Mitä mä tässä pohdin oikein? Varmaan ihan, tämä oli hämy. Joo, se Kyllä näyttää mäkin myös tuossa kartalla vähän niin hidastelin. helpolta. Mitäs sieltä tulee? Taisi olla jopa 20 tai yleisö. Ei, kyllä ne oli ihan meidän sarjassa. Niin. Eli ne menee kohta siis ohi. Toinen noista taisi olla tämän kisan vitonen. Okei. Se sitten tulee varmaan kohta ohi. Tuossa nyt oli sinänsä niin kuin mun mielestä aika selkeä helppo väli sitten, kun tuohon kohtaan pääsi, niin ei muuta kuin portaita vaan. Siinä taisi jossain kohtaa tulla sitten ne nuoret pojat ohi. Sykevyö on vissiin vähän epäluotettava mulla, mutta ei mulla hirveän korkealle sykkeet kyllä noussut tässä kisassa näistä mäistä huolimatta. Johtuu varmaan siitä, että joutuu sitten aina välillä varmistelemaan, että ei tässä ihan niin kuin taidot riitä juosta kovaa. Tässä nyt oli sinänsä ihan selkeätä, välillä vähän ihmettelin noita autoja sun muita. Näistähän voi tulla isoja virheitä sitten, kun jää jotain huomaamatta. Aina tulikin eri reittiä, niin se oli. Tämähän oli periaatteessa ratkaistu tämä homma tässä kohtaa sitten, varsinkin kun meni nuo piippalakit tuolla eessä, niin niitä oli helppo vielä seurailla. Eli rupesin sitten seuraavaa rastia vähän miettimään, ja se rupesi näyttää taas just semmoiselta, mikä Rotondella on ihan uusi, että kun ne reitin valinnat on niin levällään tuolla. No tullaan kohta siihen paikkaan, missä mä olin aina ihan hukassa, mutta paljastan sen verran, että tästä tuli niin toinen kohta sitten suunnistuksen aikana, että mä olin hetken vähän niin kuin pihalla. Ei vielä tässä mä vielä mietin, että mistä sinne rastille nyt kannattaa loppuksi mennä, ja päätin sitten mennä tuolta vasemmalta. Tämä oli nopein tuolta 18 kautta. Joo, no sieltä mä sitten loppuksi menin, mutta en tiedä mikä siinä on ollut. Aina kun mä tulin tonne 18 rastin lähelle, ei kun 19. 19 rastin lähelle, niin mä olin jotenkin ihan pihalla. Että missä mä oon. Vaikka niin kuin tästä näyttää, että tämä hommahan menee ihan hienosti. No ei nyt tässä kohtaa just. Sitten mä ajattelin, että no tuolla kuitenkin kohta päästään tonne, kun alas vaan mennään, niin väkisin pääsee semmoiseen paikkaan, mistä tietää missä on. Mutta tässä kohtaa mä olin aina niin kuin jotenkin ihan pihalla. Ja tuolla vasemmallahan on tuo yksi rasti, niin mä en nähnyt sitä nyt, enkä nähnyt sitten, kun mä tulin sinne oikeastikin, että ehkä sekin vaikutti siihen. Mut tässä kohtaa oli taas, että okei, no tämähän on selkeä. Joo, en tiedä mikä, tässä kun katsoo videoa, niin näytti ihan selkeältä kaikkia näin, mutta jostain syystä oli aina siinä kohtaa ihan pihalla. No sitten tämä näytti aika mielenkiintoiselta tämä jatko. Seuraava rasti ei sinänsä, mutta mä tuossa jo niin kuin haistelin, että sitten se 17 näytti ainakin mun silmään siltä, että en tiedä mistä sinne oikein menisi, niin vähän jo kattelin sitä. En uskaltanut hirveästi katsella, kun sit siinä äkkiä niin, että ei löydä tätä seuraavaa, mutta tuossa kohtaa rupesi tuntua siltä, että seuraava rasti kyllä löytyy, kun menee tuolta talon kulmalta vaan vasemmalle ja tiputtelee alaspäin. Ja muistaakseni siis sitten loppujen lopuksi vielä seisoskelin siinä rastilla tai siinä tienoilla sitten miettimässä sitä seuraavaa väliä. Ja päätin sitten, vaikka se näytti vähän hölmöltä, niin ihan tuolta kaukaa vasemmalta kiertää. Enkä nyt tiedä, oliko se yhtään fiksu veto, mutta hyvä valintahan se oli. Ainakin se oli niin kuin vauhdikas juosta, jos homma on hallinnassa. Et ehkä vähän hidastelin turhaan siinä sitten. Ja just noin rastilla mietin, että siinä ei niitä vee aikaa. Tässäkin vielä mietin, että itse asiassa kattelin, että pääseekö tuosta niin kuin läpi jotenkin vielä tuolta. Mutta eihän sinne päässyt ja sitten vaan rupesi juoksemaan isoa tietä. Täällä maastossa ehkä paras taktiikka on se, että ei vaan mieti mitä. Menee vaan. No voi se olla. Katsoo vaan jonkun reitin ja menee vaan. Niin, sitten harmittaa jälkikäteen jossain. Tässä muistan, että mä vähän kattelin, että onko tämä oikein. Tuossa oli tuommoinen ylimääräinen aita, niin mäkin vähän kattelin. Joo, jotenkin näytti erilaiselta kuin mikä mielikuva oli. Mutta ei se nyt ihan montaa sekuntia mennyt. Joo, no sitten toi seuraava
17, 18, niin mulla ei ollut siihen mitään suunnitelmaa, että mä vasta tuolla rastilla niin kun mietin sen ja jotenkin vaan ajattelin, että no eipä tässä vaihtoehtoja oikein ole. Jatkoin siitä sitten katoksia eteenpäin. Ilmeisesti siinä sitten oli vaihtoehtoja. Mutta menin sitten sinne päin kuitenkin. Ja vähän ehkä täytyy myöntää, että tuossa rupesi ehkä jo vähän huolimattomuutta tulee. Että mä niin kuin luotin, että no okei, tuolta kun noita portaita sitten nousee riittävän paljon, niin ollaan tutuissa maastoissa. Että melkein jo meinasi niin kuin käydä huonosti, mutta löysinpähän sitten kuitenkin, että aina mistä ne portaat jatkuu. En lukenut siis ihan silleen kaikkea kauhean tarkkaan. Ja muistaakseni, olisiko se näillä tienoilla jossain, kun mä vähän hetken mietin, vai olisiko se vasta seuraava taso, missä mä olin. Joo, tässä mä hetken mietin, että... Kävelitkö noita portaita? No, kyllä mä omasta mielestäni sanoista... No ei siinä varmaan niinku... Saattoi olla molemmat jalat yhtä aikaa portailla, mutta yritin mä silleen, niin kuin näkyy toi kävelee, niin kyllä mä siitä... No joo, molemmat seisoskellaan nyt, mutta... Kyllä mä yritin ainakin juosta. Tässä joo, tämä oli se paikka, mikä jäi mieleen, että oli niinku pikkasen hukassa. Ja tietysti sitä vaikeutti se, että tuo edellinenkin kaveri oli vähän hukassa. Ja sitten pysähdyin vielä uudestaan. Mutta tästä eteenpäin oli sitten jo aika selkeää. Että näin se vaan menee, että vähänkin aikaa kun jättää ajatukset niinku narikkaan, niin sitten homma menee pieleen. Tässä mä olin jo etukäteen päättänyt, että menen tonne, mistä meni ekallakin kertaa, mutta silti siinä joutui pysähtymään. Joo. Sitten toi 19kin näytti äkkiseltään tässä vähän semmoista pelottavalta. Vaikka toi on tosi yksinkertainen, niin mulla on jotenkin mielikuva siitä, että mä viimeискään tajunnut, missä mä oon siellä. Että niin kuin näkyy, niin se meni nyt ihan kohtuu ok, pois lukien sitten sitä ihan rastiottoa. Eli se kertoo kyllä sen, että mä en niin kuin oikeasti tiennyt, mitä mä teen. Hävettää tunnustaa tässä suorassa lähetyksessä, mutta... No. Tuossa alussakin aika paljon meni aikaa, kun kävit tuolla alhaalla. Joo. Vähän huolimattomasti katoin siitä, että pääsis paremmin. Mutta joo, tuolla niin... En mä nyt tajuu, mikä siinä oli, mutta mä niin tuossa kohtaa tiesin, että rasti on tuolla takana ja sitten kuitenkin niin tässä ehkä tuo seisoskelijakin vähän auttoi siinä asiaa, että mitä ihmettä, olisi kannattanut mennä ohi vaan. Saa mennä ohi, ettei tarvitse jäädä. Jotain niin tosi, en tiedä mitä tässä tapahtuu. Sitten tämä on hauskinta, että mä en tuossa niin nähnyt sitä rastiakaan. Mutta mä veikkaan, että tuo keltapaitainen kyllä edesauttoi tosi paljon, kun tiesin, että samalle radalle. No sitten tässä mä hoksasin, että no niin justiinsa. Että sehän on siellä vallin yläpuolella tietenkin. Mä en nyt ihan vielä, nyt hoksasin vasta. No ehkä kohta. Joo. Että tossa oli nyt tämmönen niin kuin meillä molemmilla, kuka tuo nyt onkaan tuo. Taisi olla Ilja Otresko. Niin, jos ei ollut homma kauhean hyvin hallinnassa. Ja tässä vaikka se meni aika kovaa, niin kyllähän mä se ohitin vielä tässä lopussakin yhden kerran. Et sillä taisi olla vähän enemmän nyt niin kuin ajatukset hukassa kuitenkin, noin keskimäärin. Noin molemmat kaverithan teki semmoisen tyypillisen virheen tuossa lopussa, että noi vallit vähän sotki. Tää oli ihan kiva. Mä vaan menin tuosta hölkkäiliin. Tämä oli hämäävä kohta, että kyllä siinä itsekin piti vähän hidastaa, että miten nämä on oikein tähän piiriin. Ensimmäinen meni sitten heti alussa ohi, annoin tilaa, kun se näytti, että se tulee niin kovaa, niin päästiin se ohi. Ja se toinen sitten rupesi jo työntelemään mua tuolla portaiden yläpäässä, että menepäs siitä. Tässä se ähki, jos olisi äänet ollut. Mutta joo, siis kaiken kaikkiaan mä olin kyllä tosi tyytyväinen tähän suoritukseen ja harmittaa ihan hirveästi tuo yksi rastin väliin jääminen. No hyvä oppia veteraania MM-kisoihin kuitenkin. Kiurun Jani kannattaa sun käydä muuallakin kuin juoksemassa niitä VK-lenkkejä siellä.